Heippa! Tässä videossa näytämme, kuinka kiekkonyöriä tehdään. Valmistamme littejä sydännyöriä. Nyöriä voi käyttää vaikkapa kintaan suussa koristeena, rannekoruna tai mitä ikinä keksiikään. Kiekkonyörin valmistamiseen tarvitset sakset, 2 eri väristä lankaa sekä nyörikiekon. Nyörikiekko on pyöreä, siinä on keskellä reikä ja siinä on lovet lankoja varten. Käytetään pahvista tehtyä nyörikiekkoa, mutta se voi olla myös puusta. Leikkaa yhteensä 12 langanpätkää, joista 2 on kuvioväriä. Solmi langat hevosen häntäsolmulla yhteen. Pujota sitten solmu kiekon reiästä läpi. Langat asetellaan näin. Kuviolangat tulevat alas keskelle ja niiden molemmille puolille pohjavärilangat. Kummallekin sivulle tulee 2 lankaa. Loput 4 lankaa tulevat ylös. Nyöri syntyy, kun lankoja siirretään oikeassa järjestyksessä. Siirrettävät langat ovat aina 4 langan ryhmien keskimmäiset langat. Siirrä ensin ylhäällä keskellä olevista langoista oikeanpuoleinen vasemmalla olevien lankojen alapuolelle. Siirrä sitten vasemmalla oleva lanka oikealle alas. Siirrä jäljelle jääneet langat vierekkäin keskelle. Alhaalla olevat langat siirretään samaan tapaan. Ota keskimmäistä langoista vasemmanpuoleinen ja siirrä se oikealle ylös. Siirrä sitten oikealla oleva lanka vasemmalle ylös. Palauta jäljelle jääneet langat taas keskelle. Aloita sivulankojen siirtäminen aina vasemmalta puolelta. Siirrä keskilangoista ylempi samalle puolelle alas. Siirrä sitten alempi lanka samalle puolelle ylös. Palauta taas jäljelle jääneet langat keskelle. Tee oikea puoli samalla tavalla. Siirrä keskimmäistä langoista ylempi lanka alas samalle puolelle ja alempi lanka ylös samalle puolelle. Muista palauttaa langat vierekkäin. Näitä 4 vaihetta toistetaan koko ajan. Oikea keskilanka vasemmalle alas ja vasen keskilanka oikealle alas. Langat vierekkäin. Alhaalla vasen keskilanka oikealle ylös ja oikea keskilanka vasemmalle ylös. Langat vierekkäin. Vasemmalla puolella ylempi lanka samalle puolelle alas ja alempi lanka samalle puolelle ylös. Langat vierekkäin. Oikealla puolella ylempi lanka samalle puolelle alas ja alempi lanka samalle puolelle ylös. Langat vierekkäin.
Valmista nyöriä syntyy kiekon alapuolelta.